Kaikki autot ruostuvat. Suomen olosuhteet ovat säälimättömiä autollesi. Kuraa, loskaa ja kaikkialle tunkeutuvaa suolavettä. Ennemmin tai myöhemmin vailla suojaa oleva auto antautuu ja ruoste pääsee valloilleen. Ruosteenestokäsittely on hyvä tehdä mahdollisimman uutena, sillä ympäristön rasitteet alkavat vaikuttamaan heti käyttöönoton jälkeen. Ruosteenestokäsittelyn päävaiheita ovat pohjatyöt sekä kotelo- ja alustan suoja-aineen levitys. Suojaus kokonaisuudessaan vie aikaa 2–3 päivään. Pohjatöihin kuuluu muoviosien purkaminen, alustan huolellinen peseminen, irtoruosteen poistaminen sekä alustan koneellinen kuivatus. Kotelosuoja-aine tunkeutuu perimmäisimpiin sopukoihin ja suojaa auton monimutkaiset kotelorakenteet, joihin lika jää helposti muhimaan. Lopuksi koko alusta käsitellään alustan suoja-aineella, joka antaa kestävän suojan ympäristön rasitteita vastaan. Nyt autollasi on ruostehuolettomia vuosia kuraa, loskaa ja tiesuolaa vastaan. Turvallisia kilometrejä sinulle ja autollesi.